Tää paikkahan liittyy todella paljon tarinoita siitä, että miten paljon täällä kummittelee. Ja itse asiassa tässä päädyssä, niin nämä energiat on kaikista vahvimmilla. Itse asiassa tän oven takana se pitäisi olla kaikista voimakkaimmillaan. Makata. Mä oon ite käynyt täällä siis varmaan joku vartti sitten, että ovi oli lukossa. Nyt tää lukko on kiinni, mutta se ei oo tässä hantaakissa. En mä voi mennä tänne. Tässä on oikeesti ruvennut tulemaan semmonen fiilis, että näin kai tässä aamu enää nähdään. Mä en mene tonne.